Afrikkaa koskevat mielikuvathan on yleisesti ottaen aika perinteisiä täällä Suomessa, niin aika paljon keskitytään ongelmiin ja haasteisiin ja olisi tosi hyvä, että puhuttaisiin niiden ohella myös Afrikan mahdollisuuksista. Nähtäisiin se suuri potentiaali ja ihmisten määrä, kumppanuuksien mahdollisuudet, mitä sieltä löytyy. Siellä on paljon vastauksia, ratkaisuja näihin meidän aikamme suuriin kysymyksiin, kuten ilmastokriisi ja luontokato. Afrikassa on 54 valtiota. Siellä on 5 eri maantieteellistä aluetta. Pohjoinen, Länsi, Keski, Itä- ja Etelä-Afrikka. Afrikan väkiluku on nyt 1,4 miljardia ja väkiluku nousee merkittävästi vuoteen 2050 mennessä. Silloin siellä on väestöennusteen mukaan 2,5 miljardia ihmistä. Afrikka-strategian tarkoitus on ennen kaikkea monipuolistaa ja päivittää Suomen suhteita Afrikan maihin, Afrikan unioniin ja muihin alueellisiin organisaatioihin. Suomen suhteet erityisesti Saharan eteläpuoliseen Afrikkaan on monien vuosien ajan keskittyneet tosi vahvasti kehitysyhteistyöhön ja nyt halutaan sitten laajentaa näitä suhteita erityisesti poliittisiin ja kaupallistaloudellisiin suhteisiin. Afrikka-strategian tärkein ydin on nimenomaan se pyrkimys kohti tämmöistä tasavertaisempaa kumppanuutta, eli pelkän tämmöisen kehitysyhteistyöhön ja avunsaaja-avunantaja-suhteeseen perustuvan suhteen sijasta, niin nyt halutaan semmoisia laajempia, monipuolisempia, normaalien valtioiden välisiä suhteita, eli kehitysyhteistyön lisäksi erityisesti myös poliittiset suhteet ja kaupallistaloudelliset suhteet on ihan sen keskiössä. Ja Afrikka-strategiassa tärkeitä teemoja on erityisesti rauha ja turvallisuus, sitten ilmastonmuutos, vihreä ja digitaalinen siirtymä, koulutus ja nostaisin itse myös nuoriso ja tietysti Suomelle hyvin perinteiset naiset. Ja nämä on kaikki sellaisia teemoja, missä on löydettävissä tämmöisiä yhteisiä intressejä, joita voidaan tasavertaisesti edistää molempia hyödyttävällä tavalla. Kestävän liiketoiminnan kysymykset on erittäin tärkeitä nimenomaan Afrikan kohdalla, koska siellä mennään eteenpäin kovaa vauhtia. Talousluvut, ne on nähtävissä. Köyhemmissäkin maissa talous kehittyy kumminkin kovaa vauhtia ja se tarkoittaa sitä, että business menee eteenpäin ja millä tavalla, niin siihen pystytään tietenkin vaikuttamaan, että minkä tyyppisiä rahoituksia esimerkiksi me Suomesta tai Euroopan unionista Afrikan valtioille myönnetään ja yksityisille toimijoille. Eli sen rahoituksen säätelyllä nimenomaan ohjaamalla sitä vastuulliseen suuntaan, niin ainakin pystytään jonkin verran vaikuttamaan. Suomalaiset yritykset voi vaikuttaa ilmasto- ja luonnon monimuotoisuuskysymyksiin Afrikassa ehkä parhaiten mun mielestä sillä tavalla, että tutustutaan paikalliseen kulttuuriin, tehdään yhteistyötä kansalaisyhteiskunnan kanssa, joka tuntee siellä paikalliset olot paremmin. Toki tarvii monenlaista teknologista ja sosiaalista innovointia ja uusia ratkaisuja, mutta Afrikka on semmoinen hirveän nouseva maanosa tällä hetkellä monestakin eri näkökulmasta. Ja jos suomalaiset yritykset haluaa jatkossakin toimia vastuullisesti nimenomaan, niin Afrikka tarjoaa siihen hyvät mahdollisuudet. Meillä on yhteistyötä FinnPartnershipissa aika laajasti eri diasporaan kuuluvien henkilöiden kanssa ja useinkin turvaudutaan, kun siellä kohdemaassa jotakin tehdään, niin on huomattu, että kyllä se sieltä lähtöisin tai siellä päin sukunsa omaava henkilö on aika hyvä usein hoitamaan niitä asioita ja saamaan niitä oikeasti sitten myös tehtyä.
mutta hyvin vähän on sitten kuitenkin niitä konkreettisia malleja, oikeita prosesseja, mihinkä tässä niin kuin diaspora voisi sellaisenaan kytkeytyä. Tässähän on myös meillä mahdollisuus, valtavan hieno mahdollisuus vastavuoroisuuteen, myös katsoa, että mitä ja minkälaisia asioita saadaan sieltä tänne meille päin.